seurauksessa ajatus katsoa, että saaks mä noita olla jotenkin järkevästi noiden helmojen kanssa ja saatais kokeiltua sitä tosta ilmaa. Nyt on tallat tuolla alla, Benkku tulee mun viereen, niin sitten mä varmistan, että se ei ole missään tuolla välissä. Virrat päälle. Ja lähdetään katsoa, että nouseeko se nyt noiden helmojen kanssa. Että aika hyvin sai tuota korkeat pelattu tossa. Kokeillaan. Joo, ihan vähän vaan rutis. Se nousi sieltä. Testataan nyt saman tien sitten, että miten korkealle se nousee. Siitä nousee. Myös, että katto ei ota mihin kiinni. Noin, siinä on maksimikorkeus metri ja sitten lukitus päälle, niin siellä on nyt lukko. Ja nyt pystyy ihan turvallisesti auton alla sitten työskentelemään. Niin. Kyllä nyt kelpaa sitten autoa tuossa ropailla ja tehdä isompiakin hommia tuolta alta käsin. Ei tarvii enää missään tunkkien varassa tehdä. On kyllä hyvät fiilikset. Siinä on nosturitiedot, jos jotakuta kiinnostaa, ja maahantuojana Rehakka Group Oy löytyy tuosta. Kaikki tavarat on tosta siirretty nyt tohon, nää pitää käydä läpi ja asettaa paikalleen. Painostin porukoita, että ne hommais nyt uuden sohvan ja mä saan sitten niiden vanhan tämmösen kahden hengen sohvan. Ja tää on sitten sähkökäyttöinen, tossa selkäsäätö sähköllä, jalat, no jalkaosat on sähköllä ja sopii tosi hyvin just tohon rakoseen. Katsoo tekeekö vielä semmosen lisätason, mihin mahtuu jalat alle, että tulisiko se tohon kohtaan vai tuleeko se tohon seinustalle, mutta tsekataan sitten myöhemmin. Tavarat pitää saada paikolleen, niin rupeaa tää näyttää autotallilta. Sitten laitellaan listoja paikolleen ja maalalla ja sen semmoista. Nyt olisi niinku vapaa päivä. Mä ajattelin, että vois vaihtaa tuohon valkoiseen crowniin noin talvirenkaat alle. Rupes herjaamaan tätä merkkivaloa tuolla, että jos niinku paineessa häikkää oikee etuvanne, päästään snadisti läpi. Pitää tutkia, että mistä se vuotaa. Mutta mä ajattelin, että nyt joka tapauksessa, kun Mäntsälästä kumminkin ajelee ja välillä ajaa aika aikaiseen, niin on ainakin sitten talvirenkaat alla. Viime talvi meni sitten Crownin orkkisvanteilla, eli samanlaiset, mitkä tulee tuohon mustaa. Mutta mä vaihoin ne orkkisvanteet tuossa harrastajan kanssa ristiin, niin mulle tulee sitten talveksi tuohon Vörkin vanteet. Ne renkaat, mitkä oli siinä päällä, niin ne leivottiin tuohon ja katsotaan, miten nuo Vörkit sitten istuu alle. Joo, eli tässä olisi sitten nämä kyseiset vanteet. Keskilätkät on mulla tuolla tallin puolella ja ne isketään sitten kans kiinni. Sen näköiset, mut näillä rullataan talvi ja sitten noin 20 Vörkit menee sitten säilään. Tuosta tunkki. Näitä vanteet mä en ole kertaakaan vielä sovittanut tuohon alle, niin pitää katsoa, että miten ne sitten istuu tonne. Ettei ne vaan tuu yli tosta kaaresta. Ja toivotaan, että toi heitelukama ja rengastus nyt on kohdallaan tohon. Noin, niin ne renkaat vaan vaihtu kaikki tähän alle ja tosi hyvin mahtuu kyllä olemaan. Jää sopivasti tonne kaaren sisälle, ei tuu ulos, tuskin ottaa kiinni mihkään. Toinen puoli, sama homma. Siellä on suht lähellä kaarta ja 18 on tosiaan kyseessä. Ja toisen crowni on sitten maalaaman puolella tulossa, eli ne on elekolla tällä hetkellä puhallettavana ja pulverimaalattavana. Ja katsotaan ne sitten, kun ne saapuu, että minkälaiset on. Niillä pitää vielä renkaat hommata. Keskilätkät mulla on, mutta ne on vähän väljähköt. Mun mielestä ne tulee tippumaan aika äkkiä, jos mä laitan ne tuonne paikalle. Mä katon, jos mä saan tilattu ihan uudet sitten sinne tilalle. Orkkikset. Mä en tiedä, onko ne jotkut kopiolätkät, mitkä on tähän sitten laitettu, mutta etsitään sitten alkuperäistä tilalle. Vörkin lätkät siihen chaseriin mä silloin hommasin, niin katsoin, jos samasta paikkaa löytyisi sitten tähänkin. Kamat nippuu ja vante talliin ja sisälle jatkaa hommia.
Tässä tallin suhteen ei ehtinyt kans aika lailla silleen tekee, että mä oon tavaroita saanut aika paljon kaappeihin ja mä tota ehdin jo vähän maalata tosta noita palkkeja. Katsotaan ne ihan justiinsa tosta. Paljon on vielä tekemistä. Mulla on seuraavaksi sen pöytätason tekeminen toho. Sitten tohon on tommonen pieni kaide ja sitten telkkari laittaa siihen alustavasti. Mutta mennään askel kerrallaan. Eli tonne on vedetty lautoja ja ne on maalattu mustaksi. Toi on vedetty mustaksi tuolta tähän puoliväliin. Tää olisi ajatus rajata silleen, että mä teippaan tästä ton pöydän leveydeksi tuolta ja maalaan se mustaksi. Ja se menisi niinku yhtä leveästi tonne ylös mustana ja kattoa pitkin. Ja tonne ylös olisi ajatus kiinnittää sitten noita kyseisiä kaappeja. Katsotaan, jos niitä saisi 6 kappaletta siihen. Ja sit kattois jonkinnäköistä ledi siihen alas kautta spottivaloja, niin tulis kivasti tuohon pöytään tuomaan semmoista kivaa tunnelmaa. Mutta katsotaan miten sitä edistetään, kun hommat etenee. Tähän kävin hommaamassa tämmöstä levyä ja tämän leikkaan sopivaksi ja muotoilen tätä tähän reunaa. Eli kanttaan kulmat tosta ja tää tulee tämmöiseksi yliastumiskohaksi. Ja tästä pieni osuus ja tosta jatkuu sitten kaide. Tsekataan sitä kun tehdään. Tohon asettui tuo paikolleen, eli tästä olisi sitten kulku vähän niinku tänne ja tällä puolella olisi ajatus semmonen matala seinämä tulla ja siihen tulee sitten taso ja tohon tulee taso, niin baariakkarat tulee tohon ja TV olisi ajatus nyt alustavasti laittaa sitten siihen taso päälle. Eli tohon väsäsin tommosen pöytätason, se tulee tuosta reunasta tuohon ja tuohon ja tästä on sitten kulku tänne puolelle. Tähän tulisi sitten TV, mulla olisi ajatus, että mä laitan nyt alkuun sitten tohon päälle ja katsotaan tarviiko sitä myöhemmin millään tavalla johonkin telineeseen. Seuraavaksi olisi ajatus, että tähän pitää väsää semmonen seinämä tohon, niin se näyttää sitten paljon cleanimmältä, kun siinä on semmonen pikku seinä. Katsotaan, mitä sitä lähdetään toteuttaa. Joo, katsotaan, mitä tästä nyt tulee. Mulla on jonkin sortin visio tosta. Katsotaan, kun se tosta valmistuu. No niin, siitähän tuli siis semmonen ja tää olisi ajatus seuraavaksi sitten maalata mustaksi. Ja samalla tavalla tosiaan, kun tää on maalattu mustaksi, niin toi tulee tosta mustaksi. Eli tummaa luukkii tulee. Mut tältä päivältä ei nyt enempää. Mä joudun menemään nukkumaan huomenna 3 herätys. Aamulla duunia vääntää uusia autoja. Mutta sen näköinen tommonen pieni seinä tossa nyt on.